on niin elämä. Onneksi Deadpool. No, ai Susanna meidän hoitaa. Sitten on tää pizza kädessä. Skumppaa. Ai niin siis on tuolla? Ai se jatkuu. Se jatkuu, hei, ihana! Ei mä kestäisi! Ihan uskomaton. Katsotaan näkyy ne poreammeet tuolla. Oikeesti hienoisesti hotelleissa. Fiilis on parantunut vielä. Onko sulla huono fiilis jossain vaiheessa? Ei kun vielä enemmän. Aluksi oli semmonen, että joo, vähän rupesi rentoutumaan. Nyt alkaa olla semmonen, että oikeesti on lomalla. Mutta aluksi oli niin vaikea tottua siihen, että oikeesti tää on niinku totta, että voidaan nauttia näistä. No niin, mikä se on vai kovin tyyli? Eli tämmöset niinku neon kirkkaat vehkirsit ja matchaavat kynsilakat, niin nyt ollaan aika mintissä vois sanoa. No kannattaa käydä siellä ulkopuolella taas, se oli kiva. Joo, ja testata mahdollisimman paljon kaikkea. Me käytiin hieronnassa. Mä kävin juokseen portaita, treenaa tuolla. Tultiin tähän aaveeseen, että oli vähän kiire, kun loppui 10 ja Irene vielä nukkuu sinne kämpillä. Nähdäänkö me vielä Ine ja Moona tulevaisuudessa Lilinoten spaan niin kuin Spaassa rentoilla? Ehdottomasti. Tullaan kyllä uudestaan. Riiunen reissu. Vitsi me unelmoitiin näistä oikein. Mä oon pelkästään noin päin.